No päivä. Mistä te tulette? Me tulemme Oulusta. Hän tulee Saksasta. Ei se haittaa, tulkaa tänne perille asti. No niin. Noin, mikä sinun nimi on? Eerikki, istu siihen viereen. Ole hyvä ja sinä olet? Maari. Maari tuli tänne ja Jukka ja Alice. No niin, Alice, istupas tähän näin. Ja te voisitte oikeastaan kiepsahtaa sinne meidän taakse ja tuu sinä tänne lähemmäksi, niin ruvetaan sitten silleen niin kuin nauraa hökottelemaan. Hei, tänne kaikki, smile, hyvyä. Toinen one more time. Hyvä. Onpa kiva. Oletteko te saaneet Alisen sitten teille ylimääräiseksi lapseksi vai? Joo, kun meillä on 2 jo lentänyt kotoa, niin me otettiin sitten tämmönen vaihto-oppilas. Joo. What was the place like? So when it comes to... I live in a small village near Wie heißt das denn jetzt? Rosenbeck. Rosenberg. Da war ich auch letzte Weihnachten. Aber waren die Geschenke schön letztes Jahr? Ja. Und weißt du, was willst du dir dieses Jahr zu deinem Silber Okei. Onko sinulla mielessä joku semmoinen? Ei. Joo, meillä on Mukava mieli. hyvää mieltä, reipasta mieltä ja jokapäiväistä joulurauhaa. Ja sinne Ouluun meillä on toivottu ensi aluksi hurjan paljon tämmöisiä luistimia ja jääkiekkomainoja ja kypäriä, joissa pitää kuulemma isolla lukea, että jytti. Että olisi vähän se samanlainen sitten teille. Ei, kyllä voitaisiin jalkapalloa, jos kiskaa se on. Että ei haka. Ei. Joo, hyvä. Jatkatteko te jatkaa pohjoisemmassa vai on? Saariselältä. Saariselältä. Oikein miellyttävää akkulataukslomaa teille talven seikkailuihin. Viele Grüße zum alle, deinen Freunden und Familie und ich glaube, wir sehen uns wieder zu Weihnachten. Aber jetzt viel Spaß hier in Lapplands. Noin. Morjesta Rallaa. Joo, kiitos. Niillekin pääs. Kiitos. Joo.